Nyt meillä on jäljellä oikeastaan sokeri pohjalla. Meille tulee pieni osallistuva esitys, saamme nuoria ja lapsia kuulla, mutta muutama sana yhteenvedoksi, mistä me ollaan tämän iltapäivän aikana puhuttu. Me ollaan puhuttu palvelujärjestelmästä, me ollaan puhuttu yhteiskunnan muutoksista, kosketettu sitä, mitä työntekijöille pitää tässä muutoksessa tapahtua, minkälaisia asiakkuuksia meillä on. Ensimmäiseksi nousi esille, että erilaisten asiakkaiden tuleminen suomalaiseen palvelujärjestelmään. Paneelissa viitattiin niin sateenkaariperheisiin, maahanmuuttajiin, palvelutarpeisiin, jotka tulee muun kuin virka-ajan puitteissa. Haastettiin palvelujärjestelmää tässä samassa rakennemuutoksessa myös vastaamaan näihin perheiden ja lasten tarpeisiin. Haastettiin tekemään joustava palvelujärjestelmä, tuomaan palveluita uudenlaisiin konteksteihin. Nythän siihen on mahdollisuus, teette sitä itse asiassa siellä kentällä. Nostettiin esiin myös hyvin huolestuttavia yhteiskunnallisia muutoksia, mitä meille suomalaisena yhteiskuntana on tapahtumassa, mitä on tapahtumassa meidän suvaitsevaisuudelle, mitä on tapahtumassa yhteiskunnallisesti eri sosiaaliryhmien välillä, mitä on tapahtumassa sen murroksen myötä, jota sosiaalinen media ja sen luomat niin hyvät kuin huonotkin mahdollisuudet tuovat. Puhuttiin palvelujärjestelmästä, kuultiin tuossa ministerin puheenvuoro siitä, ministeri hänkin yksi muutoksen tekijä. Me tehdään täällä tätä muutosta eri tulokulmista, kuultiin, että sekään ei ole helppoa, mutta kuulimme lopuksi hyvin rohkaisevasti, että kyllä siitä tulee hyvä ja kyllä me sen kanssa pärjäämme. Yksi tulokulma tähän keskusteluun, joka kovasti tulee lähelle meitä jokaista, on se, että ei pelkästään rakenteet, vaan se, mitä tapahtuu kunkin työntekijän kohdalla, tapa toimia. Samalla kun muuttuu organisaatio, muuttuu palkanmaksaja, täytyy myös muuttua tapa tehdä asioita. Ei sote-uudistusta, ei valinnanvapauslainsäädäntöä, ei lasten ja perheiden palveluita tehdä uudenlaiseksi, ellei ne palveluiden tekijät toimi toisella tavalla. Arvostaen asiakkaiden moninaisuutta, arvostaen sitä asiakkaan osallisuutta, asiakkaan kuulemista ja mukanaoloa. Tuossa paneelissa oli viimeinen osio. Osallistujilta pyydettiin nimeämään konkreettisia asioita, joita pitää tehdä. Sieltä nousi esiin asiakkaiden ja kuntalaisten osallistuminen, osallistaminen. Sieltä nousi esiin varhaiskasvatus, arvo varhaiskasvatukselle sanottiin. Sieltä nousi esiin huomio peruskouluun. Jos ei sitä olisi keksitty, se keksittäisiin nyt. Luojan kiitos, se on keksitty jo aikaisemmin. Sieltä nostettiin esiin konkreettisesti kolmannen sektorin toimintamahdollisuuksien hyväksikäyttö, ottaminen mukaan ja varmistaminen sen osalta, että kolmas sektori pystyy toimimaan myös näissä rakenneuudistuksissa. Sen lisäksi siellä otettiin huomioon, nostettiin esiin tietopohjan tarvetta. Me tarvitsemme tätä uudistusta tehdessämme tietoa. Se, että tulen Kuntaliitosta, antanee minulle oikeuden muistuttaa, että jos me kannamme huolta varhaiskasvatuksesta, peruskoulusta, kolmannen sektorin mukaan ottamisesta, niin itse asiassa mehän teemme arkea lapsille ja perheille. Ja sen arjen päättäjät ovat kunnassa. Tänään alkoi ennakkoäänestys. Kuntavaalipäivä on 9.4. Oikeusministeriö ja Kuntaliitto pitävät kampanjaa. Olette saattaneet TV:ssä nähdä. Sinulla on ääni, käytä sitä. Meillä on ääni. Me käytetään sitä nyt omassa kotikunnassamme tietoisena siitä, että tässä tullaan myös luomaan niitä tulevia rakenteita lasten ja perheiden palveluille, joita tehdään nyt sekä sote-uudistuksessa että kärkihankkeissa. Tähän väliin yksi mainospala, ennen kuin se sokeripohjalla tulee. Ennen kuin lähdette, niin merkatkaa kalentereihin ne päivämäärät 26. ja 27. päivä lokakuuta, torstai- ja perjantai-päivä. Silloin LAPE-konferenssin osa 2,
Tämä on konferenssisarja, jonka toinen osa pidetään siis 26. ja 27. päivä lokakuuta täällä Helsingissä. Ja se järjestetään yhteistyössä muiden lasten ja nuorten kärkihankkeiden kanssa ja siitä sitten tarkemmin lähempänä. Mutta päivä alkaa kulkea kohti loppuaan ja se sokeripohjalla on lasten ja nuorten osallisuuteen liittyvä konkreettinen asia. Lapen yksi tavoitteista on lasten ja nuorten kuuleminen. Nyt me kuulemme ohjelman, missä ohjelma on. Ohjelmasta tulee kertomaan tarkemmin Tatu Mönttinen ja Maija Nurmio, ja se ohjelma on nimeltänsä Kaikki edessä. Me ollaan täällä. Sitten vielä pitäisi tietää, missä nämä henkilöt ovat.